että... Joo, nyt lähdetään irtokarkki ostaa. Jotenkin nyt tota... Nyt lähdetään tekemään irtokarkkia mieli. Tuossa paikallisella Tukmanilla viime viikonloppuna ostin tota irtokarkkia tuolta S-Marketista, niin nyt ostetaan Tukmanilta. Ei osteta kovin paljon nyt, niin... koska nyt tänään on torstai. Ei osteta tänään paljon, ne voidaan huomenna ostaa lisää. Koska siinä ei käy sitten niin, että jos tänään ostaa paljon, niin huomenna ei voi ostaa. Koska mitä enemmän ostaa, sitä enemmän syö. Joku raja on pidettävää. Mutta nyt tekee meille irtokarkkia, niin lähden sitä hakemaan. Maskinaamaa ja menoks. Grammaa. Ai että. Ostin samalla muumin lipparia, kun se oli tarjouksessa. Sekin on hyvä. Ja mä sitä itse kyllä varmaan juo. Mulla on Pepsi Maxia kotona. Joo, mitä? Ja sit mulla on Alkoon lahjakortti. Se pitää käyttää huomenna. Tää on hyvää olutta. Ja mistä se karkihimo nyt tulee, varmaan vaan asentaa tai ahistaa tälleen hetkellisesti. Ei oteta siitä stressiä, kun syö karkkia. Ja puhun myös varmasti siitä, että nyt tällä viikolla päässyt treenaamaan juurikaan. Sitten nyt on kyllä paljon kohinaa kuvassa, kun on
tota, tiistai torstai on semmosia, että mä pyrin käymään silloin vetää PK-lenkkiä. Vähintään niin jumpana kumpana päivänä. Mieluummin tietysti kumpanakin. Ja kyllä mä oon aika hyvin pystynyt vetää silloin, että mä oon käynyt kumpanakin päivänä. Tota, ne on sit semmosia niinku, että silleen 40-50 minuuttia käynyt tasavauhtista PK-lenkkiä juoksi. Juoksumatolla tietysti. Treeni on kulkenut ihan hyvin. Juoksu etenkin, joka on hakemista todella hitaasti pitää juosta, että sykkeet pysyy siinä rajoissa. Siis todella hitaasti. Kyllä siinä on pikkuhiljaa, että saat sen. Se on juoksumatolla helppo, kun laittaa siihen sen vauhdin ja sitten köpöttelee mukaan. Kivaa puuhaa, on katsellut sinne itse sun sieltiä samalla sitten yhden jakson. Semmosta. Niistä sitten lisää treeneistä taas, kun mä käyn ensi viikolla, kun taas jaksin. Tai, tota niin, jaksaa kertoa jotenkin organisoidummin niistä tarkemmin vauhdeista, tavoitteista, tämän tällaisista. Loppuu ihan random TV-sarjan suositus Justified. Lähettiin kahtoon sitä nyt tässä pari jaksoa takana, niin aika jees. Et jos se semmoset sarjat niinku Unity tai tänne ehkä se enemmän vertautuu niinku Panssiin sarjaa Shieldiin sen sellaisen. Jos ne on toimiva, niin kannattaa Justified testata. Jotain. Toinen ensi kertaa, mutta